mun piti vieläkin... Mulla on pistoli! Eiku sillä on pistoli. Fuck. Mä olin ennen, että hei, mulla on pistoli, ei oo. Pitäisikö mun tsekkailla nämä... Tuo pitää ainakin korjata. Pitäis kyllä matchata levelikin, mutta 7 000. Se on aika kallista. Palaa tossa 3.11 damage. 3.18 ja se on kuitenkin samaan levunen jo. 4.58 on tuossa damage. Onko vuokra-asuminen yhtä turvallista kuin omistusasuminen? Miten niin turvallista? Riippuu varmaan ihan missä asut. Yleinen mielipide vuokra-asumista. No ei oo mitään ongelmaa, sillä on vaan hyvä vuokra-antaja ja hyvän kämpä. Ja pidät sen kämpän hyvässä kunnossa, niin mikäs siinä? Pitäisikö mun tuo ottaa? Tuo vaikuttaa aika kovalle. Tuo kirveskin kyllä olisi hyvää pitää. Tuo kyllä vaikuttaa paljon paremmalle. Pitäisikö mun vihdoinkin tämä heittää? Mä kyllä tykkään tosta meitsistä, mutta mulla on sitä leitsä uuskii. Mikä tekee paljon enemmän damagea. Eiks mä vois vapaata noita? Perkele. Noin. Tuo pitää ehkä heittää pois, tuo vähän turha. Tämäkin oli ihan niinku turha tällä hetkellä, se ei tee mitään damagea. Tehdään vaikka noin, mä nyt korjaan sitten tuon. Nuo myyvää. Tuo loppujen lopuksi ei oma asunto ja voidaan myydä milloin vaan. Sitä lähden tarkoitin. Niin, siis kyllä se voi. Siis kämppä lähteekin alta poikkeessa, vaikka päättää niin kuin itse muuttaa esim. Siihen, niin kyllähän siinä semmonen riski aina on. Mitkäs näistä nyt mulla niin kuin oli käytössä? Ai niin joo, nyt mä muistin. Joo, myyä vaan. Nämä kaikki on sitten käytössä paitsi Whispering Blade. Ehkä myyä vaan. Joe's Rentals. Noin. Mä kyllä sulla halunnut puhua. Joo, voi myös vuokrafirmatkin päättää myydä sen, mutta on se niinku silleen... Kyllä itse suostelin silleen, että kannattaa yrittää ostaa kämppätyliin mahdollisimman aikaiseen. Mutta sitten siinä on taas totta kai se riski, että jos sä ostat kämpän aikaiseen jostain... Ja sitten sulla vaikka työtilanne muuttuu, että sä muutatkin jonnekin tai pitäis muuttaa jonnekin muualle. Niin sun pitää sitten myyä se kämppä, tai sitten sä lähdet vaikka opiskelemaan, niin pitää miettiä, että sulla on rahaa ylläpitää sitä kämppää tälleen, mutta... Melkein mitä aikaisemmin ostat taloon, niin sitä nopeammin sä tavallaan myyt, että sä kuitenkin kertot koko ajan sitä omaa omaisuutta siinä, kun sä maksat sitä lainaa poikkeen, versus se, että jos sä oot vuokralla, niin sä kertot koko ajan jonkun muun varallisuutta. There are brains on the floor, man. I saw a real brain. Mut se on toki ihan kuka tykkää mistäkin. Aha. Mä tarvitsin zombipartia tähän. Näillä critical hit for a chance to trigger an explosion on impact. Tuon mä haluaisin. Tarvitsin flammable liquid ja infected flesh. Noin. Sitten näihin pitäisi varmaan laittaa tuo match-leveli.
Makso vaan ihan helvetisti. No mut hei, tuohon tuli 401 damagea ja 949 damagea. Tämä pitäis vielä päivittää, koska mun haulikko tekee enemmän damagea kuin tämä. Niin mut tosiaan, jos muuttaa vaikka joskus, niin iso riski ostaa paikkakunnalta A-taloa, jos et tiedä lähdetkö sieltä pois. No niinhän se on. Niinhän se on riski. On se huolettomampaa, mutta kyllä ite mieluummin maksan omaan taskuun, kuin se, että mä maksan jonkun muun taskuun. Et kyllä niinku, tai niinku mieluummin maksan tavallaan itselleni sitä, niinku varmaan moni muukin. Et. Mut mulla on tekin se tilanne, että mulla on vakityöpaikka paikkakunnalla, missä minä haluan asua, missä on meikäläisen niinku kaikki kaverit ja perhe ja kaikki on niinku tässä lähialueella ja minun työpaikka on ihan vähän matkan päässä, niin mulle oli nyt sinänsä aika no-brainer ostaa täältä taloa. Että enemmän tämä haittaisi tuota meikäläisen toista osapuolta, että ehkä tämä talon ostaminen. Riittääkö mulla rahat? 3, okei. Okay. Mutta mikäs tästä, mä ite tykkään sama oli ostaa. Olen mä pitkään miettinyt jo siis talon ostaa. Mä menisin ostaa ekan kerran, kun mä 21 vai 22-vuotias, kun minä olin, kun mä menisin ekan kerran ostaa rivitalon osakkeen. Mutta sitten minä päätin, että en sitä ostakaan, ja hyvä, että en ostanut, kun mä lähdin vähän ajan päästä sen jälkeen kouluun. Missä, tai sillä alalla, millä mä nyt oon töissäkin. Hetki, mun piti puhua muuten sille just tälle. Sinulle. It's done. Both of them? Both. Was it, you know, respect. Joo, ammun muutaman miljoonan kerran päähän. If you call splattering their undead corpses around Venice respectful, then sure. If not, well, you might have picked the wrong glass for the job. Told not to skip leg day. You've got a good head in you. This place you've got here will hold up for a while. But why don't you and the boys come with me to the Sterling Hotel? Can't say no to reinforcements, comfy beds, an on-site doctor. Barbed wire, death pits, thousands of zombies? Nuh-uh. Maybe some other survivors come past and we can help them out. I'll post a glowing review, if you think it'll attract customers. Nah. So. Hyvä, kun sä oot töitä ja tuloa rupes tulemaan, puhuttakaa tässä sun striimaamista ja videoista. No, tämä striimaaminen ja videothan mulla ei oo tuloa, niin mä oon ainakin rahaa reikävaa. Toki no, siis lasketaan per se, että kun tämän pelinkinhän minä sain, niin kun, ilmaiseksi. Et sillä, siis toki niin kun sitä vastaan, että mä tätä niin kun pelailen ja tälleen. Mutta niin kun, en mä niin kun rahallisesti silleen hyödy harvemmin mitään tästä striimaamista. Enemmän mulla menee yleensä rahaa tähän, kun tulee. Mutta hyvä, että teen tämän kuitenkin. Siis hyvää harrastusta. Olen tehnyt jo kohta 13 vuotta. Vähän liian pitkään ehkä. Milloin sitä oikein ajattelee lopettavansa tämän touhun? Oh, darling. By now I'm used to far worse than Monarch Studios could throw at me. Go on, let me help. I think you're crazy, but I'll take any help I can get. I'm searching for the gas station set. One with the giant spider. Meet me there. Ja hyvä oli myös se, että kun vaihtoi tätä alaa, niin pääsi paljon paremmille palkoille, mitä oli, ja paljon mukavampiin töihin, mitä oli ennen kuin mä lähdin opiskelemaan. Uuteen ammattiin siis. Mitäs mulla on ton? Into the Militarized Zone. No tuo on just se, missä minä äsken olin. Kauan mulla meni saada työpaikka? Siis mä sain työpaikan heti valmistuttua, että tein tuolla firmassa yhden kesän töitä, sitten kävin koulussa. Kävinkö minä... Ootamme maaliskuun alkuun, eli mä kävin sitten niin kuin 5 kuukautta kävin koulussa. Sitten menin takaisin kesätöihin sinne, tai mä menin niin kuin tosi aikaisin, mä menin muistaakseni jo maaliskuun alkuun kesätöihin. Ja siitä mä sitten olen ollut suoraan 3 vuotta, mä sitten vakiinaistin mut kesällä. Ennen kuin valmistuin siis käytännössä, niin mulla oli jo, tänä hetkellä ei, mä valmistuin. Sitten ne kesken kesätyön, niin
vakinaisesti. No niin, nyt onks mulla nyt yksi vai kaksi tehtävää? Tuolla yksi tehtävä. Se on ilmeisesti päätehtävä. Lockedorf, täällä näkyy ihan erikseen the fusea. Pitäisikö mulla laittaa tohon merkkiin? Se on niin kaukana, että minä en välttämättä löydä siihen, kun juoksee tien toiselle puolelle. Joo, ei sitä tietenkään. Se on vähän aina tuurista kiinni ja siitä vähän myös minkälainen työntekijä otet. Mitenkä niitä työpaikkoja tulee. Tuurista on sillä osalta, että on niinku vapaita paikkoja tarvetta ja sitten vaikuttaa se, että oot hoitanut hommas hyvin ja näet, että sut kannattaa ottaa töihin sinne. Kyllä aika helvetin hyvä ase. Ei sillä tommonen iso läski. Ai niin, toi ase ei teho sinu. Tämä teho. Hiljaa. Lel. Hetkö, se on Firefight? Mitä on siellä ylhäällä? Joku kurpasi kattomaan, että mikä vittu siellä ylhäällä oikein heilu. Niinpä, kai mulla on vapaata. Mä menen perjantaina töihin. Sitä onko viikonlopun yli ja vapun yli. Tiistaina pääsen sitten vapaalle taas. Kattaana. Eiks mulla ollu jo katana äsken? Mennäänpä seuraavalle fuseeboksille. Kombatti kyllä tässä oikeesti niinku harvinaisen hauskaa. Niinku mä elinkin sanoa, että niinku tuntui, että tähän peliin tuli ihan älyttömästi lisää intoa heti kun sain nuo aseet. Että nyt varsinkin kun ei tarvi niitä isoja ukkoja ihan niinku niskalimaassa yrittää tappaa ja kiteettää silleen, että juoksee karkuun vaan niitä, niin tuli ihan perkeleen hauska tästä kombatista nyt. Mitä mieltä on elämäntapa työttömistä? No ei nyt ihan hirveesti arvosta. Sinä pitäis kantaa jollain tavalla kortsaa kekoa. Se on sitten eri asia, totta kai sulla on oikeesti joku fyysinen tai joku tosi vakava niin kuin henkinen oire, mikä kirjaimesti niin kuin estää sinua toimimasta normaalina ihmisenä, että niin kuin parempi olla lepäämässä tai tälleen kuntoutumassa, niin sitten ymmärrän. Mut se, että sä valihet vaan, että sinä et mene töihin ja oot sitä mieltä, että yhteiskunnan pitäisi sinun loisiminen maksaa, niin sitä minä en oikein... Sitä en ymmärrä. Aha, ammuks mä just ohi? Aina tuo tuliase. Minä oon jumissa! Tuo on edelleenkin tuliase. Miten te ootte kaikille immuuneja? Mitä vittua? No tuolle työtte on immuuneja. Siis mitä vittua? Mitä mä pystyn tänne tekemään, että ootte immuuneja kaikelle?
Vaikka tähtää päähän, niin se on immuni. Onks tää joku bugi vai mitä? No niin, no nyt! Otin vaikka semmosen aseen, mikä ei tee niihin sähködamaakeita, tulidamaakeita, onks tää mitään damaakeja. Olipa jotenkin outo kyllä. It's only a game. Why do you have to be mad? Yep. Sillä onneksi ei ole ollut ongelmia töiden kanssa. Ikinä tosiaan on sen verran vanhan kanssa tapas, että teen niitä töitä, jos en muuta keksi. Niin. 464 damage. Tuossa 481. Tässä on aika helvetin kovaa damagea. 467. Se tossakin on kyllä aika hyvää damagea, että kun tuon päivitti. 312. Tehänpä noin päin. Puoli vuotta työttömänä ollut maalari täällä. Voi ihan niinku tahdonmukaista työttömyyttä. Ei mitään! Heitä se! Miten sinäkin oot immuuni? No niin. Perkele. Pitäisikö meidän käydä vielä kahta yksi? Mulla yksi fuse on vielä. Jos käydään se... Ai niin, nämä muuten näkyy nykyään nämä... Näköjään nuo kaikki... Onpa hyvä, nyt älyin sellaista katsoa karttaa. Siellä näkyy nuo kaikki laatikot, mitä mä oon löytänyt. Raatikko. Raatikko! Roskakori piti sanoa, mutta se tuli raatikkoon. Me good speak. Hei! Hetkä, se on tuo joku spesiaalimölli. Näköjään. Sillä varmaan saa avain. No. Kiva, kun sä laitat pää sen seinän sisään. Megaloot. Poulsaa. Okei. Okay. Minkälainen on poulsaava? 307 damakea. Headhunter. Niin, ei kun niin, näissä on eri hommiakin näköjään. Nää niinku on... Joo, miksi mä niinku aikaisemmin oo kahtanut? Mulla on kaikki niinku maimingiä täällä. Vähän taas noin päin. Pitääks vaan oulaisten gangsterifollowista? Joo, nyt mulla on oikeastaan loppu kaikki, mutta nyt pitää käydä tuolla kaupalla ensin. Mulla nimittäin ei fusea eikä mitään, niin käydään tuolla treidaamassa kaikki meidän kamat poikkeen. Ylimäärä luutti, mitä saatiin myyä poikkeen ja korjataan tavarat, sitten lähdetään tekemään tuota pääkuestia. Kyllä vähän hölmöä, kun sinänsä kun noita fuseja ei pysty ilmeisesti löytämään mistään. Niin kuin erikseen, että se pitää ostaa just aina.
Tänne en tiedä, se hölmöä, mutta kuitenkin. Hyvää aamupäivää, katso, hyvää huomenta vaan. Teikäläisikki, mitenkäs sulla on lähtenyt päivä käyntiin? No niin, fiksiä! Paljonko pateja tarvittais? Sitten siellä. Nuo on käytössä, tuo voidaan myyä. Tuo voidaan myyä. Myyä varmasti nämäkin. En ainakaan käytössä mulla ollut, niin... Sitten bye. Se on tullut naula Tactical Nail Gun. 388 damakea. Onko jo koko päivänä striima? En lähellekään. Ei ihan oo. En oo millään tavalla. Siis minähän menetän rahaa tyyliin tää touhua tehtäessä. En saa. On mulla noin hurjat mitään. 6 supia tossa näkyy. Mä saan täältä ehkä... 2 kuukauden tai... Oota, mitä mä huijasin? 2-5 kuukauden välein näillä supeilla niin saan joku $50. Siinä on niinku mitä mä saan. Pääsääntöisesti. Niin tota, kun mä en mitään lahjoituksia enkä mitään ota ylipäätään, niin... Niin. En, mä niinku menetän rahaa tässä, mutta vaan mulle harrastus, niin se ei ole niinku semmonen, mitä mä niinku ajattelen, että mä niinku ostan näitä tämmösiä kalliita mikkejä ja hyviä näytöihmiä tämmösiä sen takia, että ne joskus mulle maksaisi taas takaisinkin, et, tai että niinku tämä homma maksaisi sen takaisin, tai ihan vaan täysin mulle harrastus, et. Jollekin menee rahaa kalastukseen tai veneisiin tai autoihin tai muihin, niin mulla menee aika hyvin tähän tietokonehommiin, et peleihin yms. Myytkö mulle panoksia? Kyllähän sä taitat vähän myyä. Ostais noita 3. Level, mä pystyn ton level. Mä oon muuten 15 levun nyt jo. Valinnaisen tunnilla istut. Noniin. Kuulostaa... Aika pylylle kyllä, koska koulu. Onko Eddie sponsori? Oliskin. Ei oo, mulla ei mitään sponsoria tällä hetkellä. Mä tosta... Mulla oli se JBL-yhteistyö oli tossa... Vielä joku aika sitten. Niin mä nyt siitä sitten... Itse hyppäsin poikkeen. Alkoi tuntumaan sille, että se ei oo enää meikäläisen homma millään tavalla, niin... Hyppäsin sitten pois siitä... Yhteistyöstä. Tai ei se suoranaisesti ollut JBL, vaan se on... Tai no on se nyt, no... Eikö se halua ajatellakin? Eikö JBL on hyvä? Siis on! On, JBL on hyvä, mutta siis mä en vaan halunnut enää jatkaa tuota kyseistä tota niin kuin, miksi se nyt pitäisi sanoa, en diiliä vaan... No mikä ikinä nyt olikaan yhteistyötä, mikä oli. On hyvä, mutta en vaan halunnut jatkaa sitä. Nyt ollaan taas niin sanotusti vapailla vesillä. Aina tuo piti matchata tälle levelin. 925 on damage. 1300. Nyt ei vaan panoksia siihen. Alkavasti puolikista, kyllä. Se on, JBLhän tekee tosi hyviä tuotteita. Mullahan just on ne JBL-kuulokkeet tuolla, sitten mulla on JBL-mikki. Mitä tuli siinä yhteistyössä. Ja sitten mulla on tota JBL Extreme, minkä on ostanut ihan ennen mitään yhteistöitä. Mutta kyllä se olisi silleen ihan kivaa tällä striimaamisella, niin kuin tiettikö, saisi tavallaan hommattua, en sano elantoa, en mä varmaan koskaan haluaisi tehdä niin kuin täyspäiväisesti työkseen striimaamista. Mutta se, että silleen niin saisi sen verran elätettyä, tai niin kuin elätettyä, mutta niin kuin lisää tuloa, että pystyisi just niin kuin ihan surutta huoletta päivittämään ihan minkälaisia setupi haluaisi. Et se olisi niinku, se olisi hyvä, että jos tästä niinku jonkunnäköisiä tuloja rupeisi jossain välissä saamaan, et mähän silloin... No kasinohommia aikaan, silloinhan tästä tuli ihan hyvin takaisinkin rahaa, mutta... Sitten kun mä sen lopetin, niin...
hiljentynyt aika hyvin, mutta ei aivan tarpeeksi seuraa porukkaa, en ole tarpeeksi mielenkiintoinen streameri. Erittäin tämmönen tasapaksu, vuodesta toiseen aika samanlaista meininkiä, jos tämmönen perus paska puhuu jahminen kiinnostaa, niin sillä, sitähän meikäläinen osaa. Montako teitä on? Tuolla näkyy yksi, siinä on yksi, aina saat Inferno Cruiseriin. Holy fuck! Yes! Tarvitaan vasta tipuu pateen. Olikohan tämä tekee damaakee näihin? Kyllä se tuokin tekee aika jumalattomasti. Aseet OP. Aseet mega OP. Kuka olisi voinut olettaa, että zombit kuolee hyvin aseisiin? Nyt varsinkin kun minä päivitin näitä, ne on ihan superhulluja nämä aseet. Ei herran jumala, easy mode. Eikä tosta tippu niin paljon tavaraa. Ei kasino striimaminen enää maistu. No siis sehän on pääsääntöisesti ensinnäkin laitonta Suomessa. Suomeksi et saa edes striimata kasino, niin kuin, että vaikka asut ulkomailla, niin sä et saa niin kuin suomeksi sitä kontenttia tehdä. Ja muutenkin kun sinne sitten tuli aika paljon meikäläisenkin aikaa jo, vaikka mä niin kuin aika hyvin olin varmaan ensimmäinen, mutta ensimmäisiä, ketkä sitä teki kunnolla. Niin siinä oli jo silloin tämmösiä eettisiä ongelmia. Emma astronaali pyssyä. Niin voi olla, että mä en semmosen nykyään lähtiskään, vaikka tykkään siis pelata kasinoa. Mä välillä pelaan niin kuin ihan sille off-streamissä niitä naputtelen jonkun 50 yli tasataan sen saata pelata tosi harvoin nykyään, mutta silloin tällä on aina ihan mukava. Mitäs tuo hukkaville sitä tekee? Campmasteri minä en tiedä, siis se minun mielestä on ihan täysin, no suorastaan siis kiellettyä, laitonta. En tiedä minkä takia sitä ei ole estetty tekemästä. Miten paljon se kasino on tuuripeliä? Ihan 100 000 50%, siis ihan täysin. Jos sä slotteja pelaat, niin se on ihan täysin tuurista kiinni. Kyllä sitä saa Suomessakin striimata, mutta et saa mainostaa ollenkaan. Niin, siis kasinojen mainostaminen on kiellettyä. Et mun mielestä sulla ei taida saada näkyä niin kun, en varmaksi enää tiedä, mä vaan tiedän, että se on mainostaminen on kiellettyä Suomessa. Mut sehän käytännössä lasketaan varmaan mainostamiseksi, jos sä pelaat edes kasinoa. Jos silloin näkyy vaikka se logo striimissä esim. Sen sivuston logo, niin sehän lasketaan jo suoraan tyyliin mainostamiseksi. Emergency lockdown of some kind. Got to be an override. No mitenkäs minut tuonne pitäis päästä? Sinun pitäis muistaa sitä Apexikin vähän pelata tässä jossain välissä. Ettei taas unohdu kokonaan sen pelaaminen. Kyllä on ollut tosi mukava pelaalle kaikkea muuta. Kun mä oon pelannut tässä pari päivää kaikkea muuta kuin Apexia, niin mukavaa vaihtelua. Autokarbinen, what are you? 213 damagea. 443, sitä on niinku automaattinen. Tässä on vähemmän damaakea kuin mitä tässä on. Mä en ehkä halua sitten ottaa. Mä tykkään siitä, että tää on niinku semmonen single fire. En oo palannut Binding of Isaacia. Joo, ei saa näkyä nettisivut vissiin ollenkaan. Viro, jos muutat, niin saat tietenkin aivan vapaasti striimata ja mainostaa kasinoa. Eikö sitä ollut jossain välissä uutista, että sinä et niinku suomeksi et saa? Et se on niinku pääsääntöinen, että niinku voit englanniksi voit puhua. Ja välillä voit vastata vaikka kommentteihin suomeksi. En sitten tiiä siinä niinku, mitähän se menis? Kun siitä oli uutinen siis joku aika sitten. Että niinku, että tavallaan sais edes ulkomaillakaan niinku suomeksi pääsääntöisesti keskustella siinä striimissä. Mutta minä en mene mitään niinku sanomaan varmaksi, koska en niin tarkkaan sitä ole seurannut. Sen yhden uutisen tai pari uutista lukenut, mutta siinä se oli. No sitä on ihan hyvä, että olet sitä rajoittanut.
Joo, on se varmasti siis ihan hyvä, että varsinkin tämmöiset ihmiset, jotka on herkempiä peliriippuvilla ja kaikille tämmöisille, niin se on heille varmasti niinku ihan täydellistä. Ja se, että ei niinku nuoretkaan tavallaan normalisoi sitä, että kasinopelailla laitellaan rahat sinne, kun se saattaa nopeasti lähteä. Ja kun Jani-Petteri kahtoo, että minä pelata isän rahat tonne tai äitin rahat tonne, niin sitä sitten miettii, kun on talous hirveässä veloissa yhäkin. Suomi on kummajainen nykymaailmassa aika pitkälti, joo. Ja moro vaan gangsteri jälleen kerran. Teille tulemassa takaisin. Virossa on kutakuinkin kaikki mahdollinen laillista. Toki Suomen valtiohan kovasti aina muistella, että Suomen kansalaista koskee Suomen laki, vaikka olisi timpu tussa, mutta miten sitä seurataankin sitten toinen asia? Se pääsee